Moi! Mulla on sellainen kehittämishanke, että mä vähän suurentaisin tätä mun kesämökkiä, kun tää on näin pieni. Ja siihen hankkeeseen mä ajattelin hakea hallituksen koronatukea. Vakavasti ottaen, niin kyllähän tää kohu on ollut aika lailla perusteltua, koska kaiken maailman konsulteille sitä rahaa on riittänyt. Mutta vähän väärää puuta on haukuttu, sillä eihän vika ole niiden ahkerien Business Finlandin työntekijöiden, jotka hikihatus tekee näitä päätöksiä, vaan vika on niiden, jotka on asettanut ne ehdot ja ne säännöt, joiden puitteissa nämä päätökset on tehtävä. Niinpä kokoomus kysyikin torstaina kyselytunnilla hallitukselta, että miksei hallitus alun perin asettanut niitä ehtoja ja sääntöjä sellaisiksi, että tuki kohdistuisi juuri niille yrittäjille ja yrityksille, jotka ovat tästä koronakriisistä eniten kärsineet, jotka ovat siis eniten tuen tarpeessa. Ministeri Lintilä teki klassisen väistöliikkeen, kun hän sanoi, että en minä ole niitä tukia ollut jakamassa. No ei tietenkään, mutta pääministeri Marin teki saman klassisen väistöliikkeen, kun hän taas tuolla A-studiossa keskiviikkona sanoi, että ei pääministeri eikä ministerit ole niitä tukia olleet jakamassa. No eihän siitä ole kyse. Miksei se toimittaja kysynyt pääministeri Marinilta, että miksi te ette alun perin säätäneet niitä tukia, niiden ehtoja ja sääntöjä sellaiseksi, että ne olisi kohdistuneet oikein. Tämä on se kysymys, joka pääministerille ja hallitukselle pitää ja olisi pitänyt jo silloin esittää. Sen sijaan pääministeri Marinilta kyseltiin kaikkia mukavia, kuten että mitä mieltä hän on siitä, että demarit on gallupeissa maan suurin puolue, tai mitä mieltä hän on oppostiosta. Vasta sitten, kun Marin oli lähtenyt ja studioon tuli Business Finlandin pääjohtaja, niin siltä ruvettiin tivaamaan, että mitenkäs te näin olette näitä tukia jakanut. Ja kun hän sanoi, että me on jouduttu jakamaan niiden ehtojen ja säädösten mukaisesti, jotka hallitus on päättänyt, niin siinä vaiheessa viimeistään olisi pitänyt Marin soittaa takaisin sinne studioon ja esittää hänelle tämä peruskysymys. No, näin ei tietysti tehty. Mutta kyllä tässä vähän on ollut semmoinen työjako, että jos mokataan kentällä, tehdään rosvojen kanssa kauppaa maskeista tai jaetaan väärille yrityksille tätä yritystukea, niin se on aina virkamiesten vika. Hallitus ei ota vastuuta mistään, vaikka hallituksen vastuulla on sekä se, mitä päätöksiä se tekee, että siitä huolehtiminen, että ne päätökset on asianmukaisesti toimeenpantavissa ja asianmukaisesti toimeenpannaan. Ei muuta. Moi! No, jos ei ne vielä vähän aikaa, että mä saan tämän auton lavan täyteen. Joo, tää on kivaa.